Hello. Onko aika päivittää strategian tavoitteita? Usein tilanne on se, että strategia on hyvä ja pysyy, mutta tavoitteita pitää päivittää. Vanhat tavoitteet valmistuu ja uusia tarvitaan. Kerron tässä videossa strategian tavoiteasetannan kolmesta tasosta. Aloitan vuositavoitteista. Tavallista on, että asetetaan itselle strategiset vuositavoitteet. Niiden perusteella tehdään sitten operatiiviset toimintasuunnitelmat ja budjetit. Uusi mahdollisuus on keskustella kerran kvartaalissa seuraavista 3 kuukauden tavoitteista. Vuositavoite puretaan näin konkreettisempiin osiin ja varmistetaan, että eteneminen on tehokasta. Näiden tavoitteiden lisäksi on hyvä miettiä myös pidempää aikaväliä. Horisontit on hyvä käsite. Mitä aiomme saavuttaa seuraavina vuosina? Avain näitä kaikkia 3 tasoa seuraavaksi. Hyvin monessa yrityksessä strategia tehdään vuosikellon tahdissa. Usein kevät on aika miettiä strategiaa, elokuu on toimintasuunnitelman teon aika ja syksy on budjetointia. Vuositavoite tarvitaan, jotta arjen ahertaminen ei sokaise pidemmän aikavälin pohtimista. Mutta riittääkö vuositavoite, kun markkinatilanne muuttuu nopeasti? Helposti vuositavoitteet jäävät unholaan. Strategia ei saa jäädä operatiivisen asiakastyön alle. Olen innostunut vuositavoitteiden purusta kvartaalitavoitteeksi. Tällä tavalla varmistetaan, että strategia toteutuu tehokkaasti, kun vuositavoite konkretisoituu sopiviksi tehtäviksi. Homma toimii näin. Vuosineljänneksittäin pidetään strategiapäivä, jossa keskustellaan, miten edellinen jakso on mennyt ja mitkä ovat tavoitteet seuraavalle vuosineljännekselle. Yksiköt kertoo tilanteensa ja ehdottaa seuraavia tavoitteita. Ne kommentoidaan ja hyväksytään. Lopuksi katselmoidaan, onko strategia suurine fokusalueineen vielä hyvä vai tehdäänkö ketterästi reivaus. Kun strategia kerrataan näin, syntyy kerta kaikkiaan parempi fokus, joka elää markkinatilanteen mukaan. Koko juttu konkretisoituu yhteisellä strategiataululla, jossa näkyy sekä vuosi- että kvartaalien tavoitteet. Liikennevalot kertoo, miten työ etenee. Laita strategian kvartaalin johtaminen pystyyn ihan kettinkiä. Mutta vuositavoitteet ja kvartaalikonkretisoinnit ei riitä. Liiketoimintaa kannattaa katsoa myös helikopteritasolta. Mitä suuria asioita halutaan saada aikaan seuraavina vuosina? Liiketoiminnan horisontit on tähän yksinkertainen ja voimakas väline. Tee sellainen kuva, jossa näkyy yrityksen koko strategiamatka vuoden horisontteina. Selvitetään, mitä isoja juttuja tehtiin viime vuonna tai vuosina ja mitkä ovat seuraavat suuret tavoitteet tälle vuodelle ja hieman hahmotelmaa, mitä seuraavat vuodet voivat tuoda tavoitteena. Hyvä juttu on antaa vuodelle teema. Määrittää otsikko, mikä oli keskeisin teema vuoden työlle. Kun katselee teemoja sekä taaksepäin että eteenpäin, syntyy todella hyvä punainen lanka. Sen ymmärtäminen on todella tärkeää sekä hallitukselle, johdolle että henkilöstölle. Matka on mielekäs. Yhden toimarin kanssa ollaan seurattu systeemiä jo 8 vuoden ajan. Selkeyttä lisäsi äskettäin se, kun luotiin 2 vuoden horisontit ja annettiin niille otsikot. Taaksepäin katsoen tämä olikin varsin helppoa. Syntyi helikopterinäkemys, joka oli johtoryhmällekin avartava ja innostava. Kun tällaisen kuvan viestittää sekä henkilöstölle että hallitukselle, syntyy kirkas mielikuva yrityksen matkasta kohti seuraavaa kehitysvaihetta, kohti yhä kirkkaampaa aurinkoa. Kokeile. Liiketoiminnan horisontit on tosi helppo tapa visualisoida strategiamatka. Eli pointti on se, että tavoitteita tarvitaan eri tasoilla. Nämä ovat strategisia tavoitteita. Ja niiden alle tarvitaan sitten vielä operatiiviset tavoitteet, joita toteutetaan viikoittain. Tärkeää on tietenkin, että eri tason tavoitteet ovat samaa strategiaa, eli loogisesti kiinni toisissaan. Kun näin määrittelet ja toteutat strategiset tavoitteet, laitat strategian tulille,
ihan kettinkiä. Jos vain etenette operatiivisella flowlla, niin kuin hyvin helposti tapahtuu, ette luultavasti maksimoi yrityksen menestystä. Tarvitaan myös ylätason ajattelua, virkistävää helikopterimatkaa. Ota yhteyttä, jos haluat jutella. Hei!